Hei ja tervetuloa Kotitalon webinaariin, jossa tänään aiheena lattialämmitys ja ehkä monelle vähän uuttakin asiaa siitä, että minkälainen energia- ja rahasyöppö se kylpyhuoneen lattialämmityskin voi olla. Ennen kuin mennään asiaan, niin käydään läpi hieman yleisiä ohjeita tästä webinaarista, eli te olette siellä mikrofonit ja kamerat mykistettynä, mutta voitte osallistua chatin kautta, eli laittakaa sen webinaarin chat-ikkunan kautta kysymyksiä, jos sellaisia tulee. Me käsitellään kysymykset sitten tuossa webinaarin loppupuolella. Ja tämä esitysmateriaali tulee teille kaikille sähköpostitse tämän webinaarin jälkeen ja tallenne sitten tuonne kotitalolehti.fiin puolelle noin viikon kuluttua. Ja täällä on tänään yrityksestä nimeltä Temo. Mulla täällä vieraana sitten Jethro Depner. Tervetuloa. Kiitos paljon. Ja pääset kohta kertomaan enemmän sitten, että mistä tosiaan tuut ja mikä on tänään aiheena. Mun nimi on Aki Salo ja toimin Isännöintiliitossa asiakkuusjohtajana tässä webinaarissa nyt sitten moderaattorina. Mutta ole hyvä, mitä meidän pitäisi tietää Temosta, ainakin siitä varmaan aloitetaan. Joo, ja tosiaan on Depner Jethro, toimin Temolla myyntipäällikkönä taloyhtiö isännöintisegmentissä. Ja ihan pari sanaa, jos Temosta kerron, niin ollaan suomalais-virolais-norjalais cleantech-yritys ja meillä on tuolla Viron päässä meidän oman tuotteen valmistus ja kehitys ja nyt laajennettu viime kesän lopulla myös Norjaan suuren kysynnän vuoksi ja oikeastaan Suomessa sitten meidän muu pääasiallinen toiminta, eli suurin osa meidän asiakkaista on Suomessa ja myöskin meidän henkilökunnasta. Siinä pari sanaa Temosta ja oikeastaan jos hypätään sitten aiheeseen, että mitä me Temolla tehdään, niin me ollaan Temolla oikeastaan meidän innovaatio on meidän itse kehittämämme Temo-älytermostaatti, joka huomioi kaikki varavuusparametrit siinä sähköisten lattialämmitysten lämmityksessä. Ja sitten meillä on myös toinen innovaatio on tämä meidän Temo-portaali, johon nämä kaikki meidän älytermostaatit yhdistyvät, eli meidän automaatiojärjestelmä, josta me voidaan keskitetysti hallita näitä kaikkia taloyhtiön tai asiakkuuden lämmitettäviä tiloja myöskin. Ja oikeastaan, että minkä takia me tämmöistä Temolla tehdään, niin minkämoisia sudenkuoppia niin sanotussa nykyisessä lattialämmityksessä löytyy, niin eli sähköinen lattialämmitys on aikamoinen energiasyöppö ja saattaa muodostaa jopa 40-50% sitä kokonaiskiinteistön sähkön kulutuksesta. Eli aika suuresta osuudesta puhutaan. Ja mikä tähän sitten johtuu, niin oikeastaan ne lattialämmitykset on todella usein päällä siellä asuntojen kylpyhuoneessa oikeastaan yötä päivää. Ja ne on usein myös aika niin kuin tarpeettoman korkeassa lämpötilassa ja myöskin toinen ääripää, ne ei ole päällä sitten lainkaan, joka ei myöskään sitten niiden esimerkiksi kuivumisen kannalta ole hyvä asia, että rakenteet kestävät myös sen koko elinkaaren ajan. Ja sitten oikeastaan, että tämä nykyisen manuaalitermostaatein ohjattu lattialämmitys, niin se on todella vaikea asettaa oikealle tai sopivalle lämpötilalle, että ne on todella vaihtelevissa lämpötiloissa jatkuvasti. Ja näistä oikeastaan sen kustannukset menee sitten osakkaalle suoraan heidän omassa sähkölaskussaan tai kiinteistösähkön osuudella vastikkeen muodossa, niin aina viime kädessä osakkaathan maksavat tämän lattialämmityksestä koituvan kustannuksen. Ja tämä oli itsellenikin yllätys, että se on ilmeisesti aika tyypillistä, että kylpyhuoneen lattialämmitys onkin taloyhtiön liittymässä ja taloyhtiön sähkölaskussa, jolloin se jakautuu sitten, että sama, että vaikka itse olisit säästäväinen, niin maksat myös niin sanotusti naapureiden ylikulutusta. Kyllä. Se on oikeastaan sillä sit varmistetaan samalla sitä kylpyhuoneiden lämmitystä ja kuivatusta, että se on siellä taloyhtiön mittarilta menee, niin sillä varmistetaan, että myös kuivuun kylppärit siellä sitten. Ja oikeastaan me Temo Control energiansäästöpalvelu on markkinoiden tehokkain tapa pienentää lämmityksen sähkönkulutusta kiinteistöyhtiössä. Ja tämä meidän keskitetty hallittu älykäs optimointi säästää keskimäärin 50% sieltä lattialämmityksen kustannuksista. Ja me tehdään tämä kaikki tinkimättä lainkaan siitä asumismukavuudesta. Eli me lämmitetään niitä lattioita täysin Motivan suositusten mukaisesti. Eli ei tule myöskään kylmä siellä asukkaiden varpaissa
tällä meidän palvelulla. Tämä on varmaan kysymys, mikä teille usein tulee vastaan sitten, että no tuntuuko se energiansäästö sitten epämukavalta ja kylmältä siellä sitten niin kuin arjessa niin sanotusti? Joo, tähän törmää usein ja nimenomaan, että me ei niitä lattioita päästetä kylmäksi, koska sekin on sitten todella niin kuin kallista ja ei ole hyvä homma lämmittää niitä niin kylmästä lämpimäksi jatkuvasti, vaan se on optimoitua se lämmitys. Sitä lämmitetään vaan sen tarpeen mukaan, mutta silti tasaisesti, niin se lämpötila pysyy siellä tasaisesti siellä halutussa lämpötilassa myöskin. Noniin. Ja miten tämä kokonaisuus sitten toimii, niin tämä meidän palvelu perustuu täysin näihin meidän Temon älytermostaatteihin, jotka ottaa huomioon näitä lämmityksessä tarvittavia lämmitysparametreja, eli ne ottaa siellä eristyksiä huomioon, ne ottaa sen lattian varavuutta huomioon. Tässä voidaan tarpeen mukaan huomioida myös pörssisähköä, mikäli tämmöinen asiakkaalla on. Ja sitten tämä meidän termostaatti lukee myös näitä säätiedotteita, eli tämä hyödyntää myös näitä sääolosuhteen muutoksia, mitä meillä esimerkiksi täällä Suomessa on paljon, niin tämä huomioi niitä myös siinä lämmityksessä. Ja toki tämä meidän optimointi, tämä on jatkuva prosessi, eli se meidän älytermostaatti oppii koko aika energiatehokkaampaa tapaa lämmittää sitä lattiaa sinne haluttuun lämpötilaan. Eli se niin sanottu kone oppii jatkuvasti, miten sitä tilaa tulisi lämmittää. Ja toki meillä on myös meidän asiakaspalvelu, joka seuraa siellä asiakkuudella kaikki lämmityksen tapahtuman hyvin ja kaikki laitteet toimii. Ja me nähdään täältä myös jatkuva historiadata täältä meidän portaalista, johon me pystytään sitten reagoimaan nopeastikin näihin mahdollisiin puutteisiin, mikäli vaikka jonkun asunnon lattialämmitys lähtee jotakin kuluttamaan enemmän, mitä normaalisti, niin voidaan siihen tällä reagoida ja katsoa, että mikä siellä on hätänä. Mutta tätä kautta voidaan valvoa sitä lämmitystä myös. Joo. Ja toki tämä meidän Temo Portal, niin tämä on meidän kiinteistöautomaatiojärjestelmä. Täällä nähdään tarkka historiadata sitä lämmityksestä ihan asennuspäivästä lähtien. Täällä nähdään huonekohtainen kulutus ihan niin kuin päivä- ja jopa tuntitasolla, kuinka paljon se kuluttaa sähköä se lattialämmitys. Tämä on todella helppokäyttöinen. Täällä on kattava yleiskuva myöskin se koko kiinteistön lämmitettävistä aloista. Täällä päästään niin sanotusti huonekohtaisia asetuksia tekemään, esimerkiksi eri älyohjelmia jokaiselle huoneelle, mikäli näin on tarve. Mutta pääsääntöisesti noin 90% meidän asiakkaista sopii tämä meidän perusälyohjelma. Ei tarvitse osata säätää mitään ihmeitä. Ei tarvitse, ja tämä portaali on nimenomaan, että tämä on niin kuin enemmänkin meille työkalu, ja me hoidetaan se optimointi ja säätäminen täällä. Mutta me tarjotaan myös taloyhtiön päättäjille, hallituksen jäsenille, puheenjohtajille, isännöitsijälle pääsy tänne verkkopohjaiseen portaaliin, josta he pääsevät katsoa, miten se lämmitys toimii, pääsevät jopa tekemään itse tarvittavia säätöjä. Ja meillä on tähän jatkuva tuki ja myös koulutus, miten tämä toimii, tämä meidän portaali. Eli lähtökohtaisesti meidän työkalu. Ja nimenomaan, että täällä siis termostaatit on lähtökohtaisesti niin sanottu lapsilukittuja, joka tarkoittaa sitä, eli asukkaat eivät pääse fyysisesti säätämään niitä laitteita siellä tilassa, vaan se kaikki säätäminen tapahtuu tämän Temo-portaalin kautta. Mutta täällä voidaan myös antaa vaikka asuntokohtaisesti erilaisia käyttöoikeuksia asukkaalle, mikäli asiakas niin haluaa, niin silloin se asukas pystyy itse sitä termostaattia painamalla säätämään itsestä lämmitystä. Mutta lähtökohtaisesti ne on lukittuja ne laitteet. Ja esimerkiksi, jos huoneisto on tyhjillään, menee vaikka kylpyhuoneen remonttiin, niin voidaan täysin etänä ottaa kokonaan pois lämmitys sieltä huoneistosta. Tai jos vaikka lähtee pitkälle reissuun tuonne etelän lämpöiseen, niin siellä voidaan etänä laittaa vaikka madallettu ohjelma sinne kylpyhuoneeseen silloin päällä, niin se turha energiankulutus lakkaa myös silloin. Eli todella monipuolinen tämä meidän portaali ja kuinka tällä ohjataan sitä lämmitystä. Ja toki meidän fyysinen laiteratkaisu perustuu meidän omiin Temo-älytermostaatteihin, ja meillä on oikeastaan 2 eri mallia, mitä meiltä menee, ja meidän yleisin on tuossa vasemmalla puolella näkyvä Temon älytermostaatti. Puhutaan seinämallin termostaatista. Se on saatavilla myös mustana, mikäli se sopii paremmin sinne kylpyhuoneen sisustuksiin tai muuhun asunnon sisustuksiin. Mutta tämä seinämallin termostaatti, tämä mittaa sitä lattian sekä sitä huoneilman lämpötilaa. Ja pystyy molempia hyödyntämään siinä optimoinnissa. Toinen vaihtoehto on tämä meidän Temo DIN-malli, joka näkyy tuossa oikealla. Niin tämä asennetaan sähköpääkeskuksen DIN-kiskoon, ja tämä fyysisesti ollessaan eri tilassa mittaa pelkästään sitä lattian lämpötilaa.
Mutta tämä DIN on siinä myös monipuolinen laite, että esimerkiksi jos asiakkaalla on vaikka lämminvesivaraajia, niin tällä voidaan ohjata myös niiden lämmitystä. Okay. Ja molemmat laitteet toimii 4G-verkossa ja ottaa sitä kautta yhteyden myös sinne Temo-portaaliin. Ja heti kun laite on ammattisähkömiehen toimesta kytketty virtoihin, niin se tulee sinne portaalin näkyviin ja alkaa suorittaa sitä annettua älyohjelmaa ja optimoimaan sitä lämmitystä siellä tilassa. Ja toki meillä on 2 innovaatioa, mistä on teille kertonut, on meidän älytermostaatti ja meidän taloautomaatojärjestelmä, niin tässä on oikeastaan meidän 3. innovaatio, on meidän yksinkertainen hinnoittelu tälle meidän palvelulle. Eli meidän palvelu toimitetaan aina avaimet käteen periaatteella, ei sisällä mitään alkuinvestointeja eikä löydy mitään muita piilokustannuksia. Ja hinta on 4 € kautta kuukausi kautta termostaatti ja sisältää arvonlisäveron. Siinä on kaikki kulut, mitä meidän asiakkaalle meidän palvelusta tulee. Ja meidän keskimääräiset säästöt tällä meidän palvelulla on 7-11 € kautta termostaatti kautta kuukausi. Eli säästöt on huomattavasti suurempia, mitä itse palvelumaksu kuukausitasolla. Eli ei mitään avausmaksuja ja laite ei itsessään maksa mitään ja jos se menee vaikka mäsäksi, niin te vaihdatte sen. Joo, me esimerkiksi silloin jatkuva takuu ja ei tule mitään alkuinvestointia. Kaikki hinta on tuossa 4 € kautta kuussa kautta termostaatti. Siinä on kaikki kustannukset, mitä meidän asiakkaalle syntyy tästä palvelusta. Ja tästä tehdään 6 vuoden kiinteä palvelusopimus ja se hinta on kiinteä koko sopimuskauden ajan. Ei ole mitään Euribor-sidonnaisia ynnä muuta, vaan hinta on sama koko sopimuskauden ajan. Ja 6 vuoden jälkeen sitten asiakas voi päättää, että jatkaako he meidän kanssa palvelua. Ja joka tapauksessa tämän 6 vuoden jälkeen me luovutetaan ne laitteet asiakkaan omistukseen. Ei tule mitään lisäkustannuksia taas tässäkään vaiheessa. Ja mikäli asiakas jatkaa sopimusta meidän kanssa, niin takuu ja palvelut pysyvät voimassa, mutta myös halutessaan pystyvät päättämään sopimuksen, jolloin takuu ja palvelut päättyy ja termostaatti alkaa toimimaan manuaalitermostaatin tavoin. Ja tähän vielä oikeastaan piste in päälle, niin meillä on tähän vielä säästölupaus, eli me uskotaan meidän palvelun aina säästävän enemmän, mitä se maksaa, niin me kirjataan vielä sopimukselle säästölupaus meidän palvelulla. Eli säästöt on aina isompia kuin palvelumaksu, ja mikäli näin ei asiakkuudella ole, niin me hyvitetään se erotus takaisin asiakkaalle euro per euro. Eli riskitön. Niin, riskitön vaihtoehto taloyhtiön energiansäästötoimenpiteenä. Ja tosiaan säästölupaus kirjataan myös aina suoraan sopimukselle. Ja sitten miten tämä meidän hankintaprosessi menee, eli asiakkaan näkökulmasta me toimitaan Krenkki Leasing kanssa, tehdään yhteistyötä, niin meidän palvelussa kirjataan Temo Control-palvelusopimus, jonka jälkeen me konfiguroidaan ja tilataan laitteet asiakkaalle. Ennen asennuksia asiakkaalle tulee allekirjoittavaksi Krenkki Leasing-sopimus, jonka jälkeen sopimus allekirjoitetaan, laitteet asennetaan ja se on siinä. Palvelu käynnistyy ja asiakkaat alkavat tekemään energiansäästöjä ja rahaa siinä myös samassa. Miten nopeata tuommoisen asentaminen on? No pelkästään laitteen asennus, niin per laite se on noin 15 minuuttia, mitä meillä menee. Eli sanotaan, että yhteen asuntoon menee 1 laite, niin me ollaan noin 15 minuuttia per asunto. Joo. Ammattisähkömies käy sen sinne kytkemässä, niin noin 15 minuuttia per asunto. Okay. Et koko hankkeen pituus sanotaan näin, että jos tänään tilaat Temot, niin se on noin kuukausi, niin palvelu on siellä käynnissä taloyhtiöllä. Okei, no niin. Eli aika nopeata toimintaa siinäkin puolella. Ja se, mitä korostaisin, niin todella vaivaton palvelu myös, että tämä ei niin kuin vaadi asiakkaalta, ei tarvitse mitään selvityksiä tai muita, että se on vain sopimus, ja sitten me hoidetaan laitteet heille, heidän ei tarvitse itse hoitaa asennuksia ja muita, vaan me huolehditaan kaikesta siinä vaiheessa. Niin, aivan. Kyllä. Ja toki, kun olen tässä puhunut meidän keskimääräisistä säästöistä, niin eihän niistä kannattaisi puhua mitään, ellei jos niin kuin mitään mustaa valkoisella, niin tässä on oikeastaan meidän referenssitaloyhtiökohde, ja tässäkin näkyvät lukemat, niin nämä todetaan aina asiakkaan kanssa yhdessä. Eli asiakas toimittaa meille kulutuslukemat, ja heidän kanssa yhdessä todetaan ne säästöt, mitä heillä on tullut tästä meidän palvelusta. Ja tässä meidän helsinkiläinen taloyhtiö, asunto on Helsingin Alutar, 2009 valmistunut
taloyhtiö, ei ole tehty muita energiansäästötoimenpiteitä Temo-optimoinnin lisäksi. Kyseisessä kohteessa on 100 sähköisesti lämmittävää kylpyhuonetta ja 27% saatu laskettua kokonaiskiinteistön sähkönkulutusta, joka tässä taloyhtiössä meinaa 74 000 kilowattia vuositasolla tullut säästöjä, joka sitten tarkoittaa heidän sähkön hinnallaan per kylpyhuone on 199 € per kylpyhuone ja kokonaismassa niin menee vähän alle 20 000 € kokonaissäästöt vuositasolla. Minusta se on niin yllättävän iso luku. Jotenkin ajattelee, että pieni kylpyhuone lämmitin, että eihän se nyt paljon maksa, mutta kyllä, maksaahan se. Kyllä, se on just näin. Ja sitten miettii vaikka tämmöinenkin taloyhtiö, että alkaa olla se 15 vuotta ikää, niin kaiken näköisiä hankkeita tulee. Niin tässä on niin hyvää puskuria niihin muihin hankkeisiin saada toteutettua. Tällä maalla aika monta jätekatostakin tällä rahalla. Tai muuta sähköautojen latausinfraa tai muuta. Että todella merkittävästä säästöstä kyse. Ja toki tällä on myös muita positiivisia vaikutuksia. Esimerkiksi Helsingin aloitteessa, niin täällä on ollut positiivinen vaikutus myös E-lukuun. Taloyhtiössä on ollut E-luku F aikaisemmin ja Temo-hankkeen ansiosta niin saatu luokkaan C. Ja nämä E-luku energiatehokkuusasiat on nykypäivänä aika paljon pinnalla koko aika. Ja täällä on niin iso merkitys, kun puhutaan esimerkiksi asuntojen arvostusta tai jälleenmyyntiarvoakin ajatella, niin todella iso vaikutus tällä. Ja otetaan vielä huomioon, että kyseinen taloyhtiö maksaa vieläkin sähköisten lattialämmityksen kulut ja silti tehty tämmöinen huomattava parannus kyseisestä asiakkuudessa. Ja toki toimitaan muidenkin asumisiin keskittyvien kiinteistöjen kanssa. Meillä on paljon esimerkiksi vuokrataloyhtiöitä asiakkaana. M2-kodit kautta Y-säätiö. Heillä onkin aika paljon jo sähköisesti lämmittäviä kylpyhuoneita. Mennään yli 800 kappaleen. Niin täällä ollaan 48% laskettu sähkönkulutusta per kylpyhuone, aika merkittävä, joka tekee 84 € per kylpyhuone vuositasolla, ja tämmöisellä massalla mennään yli 68 000 €. Eli aika niin kuin merkittäviä säästöjä, kun puhutaan niin kuin isossa massassa, mitä he on tästä saanut vuositasolla säästöjä meidän palvelusta. Kyllä. Ja toinen oikeastaan aika vastaava, niin Sato Oy yli 700 sähköisesti lämmittävää kylpyhuonetta. Ja täälläkin aika huomattava parannus kokonaiskiinteistön sähkönkulutussa. 21% pudotettu kokonaiskiinteistön sähkönkulutusta Temo-kohteessa, joka tekee yli 123 € vuositasolla per kylpyhuone. Ja Sadon kohdalla niin yli 90 000 € vuosisäästöistä puhutaan tällä hetkellä. Eli todella suuria säästöjä pelkästään sähköisen lattialämmityksen optimoinnilla. Joo. Ei aina tarvitse olla iso projekti, kun lähdetään niin kuin energiatehokkuutta parantamaan tai säästöjä hakemaan. Mun mielestä se on tässä niin kuin semmoinen iso opetus. Kyllä, juuri näin. Ja sitten aikamoisia energiasyöppöjä se on, että tästä se hyvin tulee ilmi. Ja toki me toimitaan nimenomaan asumiseen keskittyvien kiinteistöjen kanssa. Meillä on vuokrataloyhtiöistä esimerkiksi Suomen 10 suurimmassa 7 on jo meidän asiakkaita. Meillä on paljon palvelukiinteistöjä, hotelleita, majoituskiinteistöjä, vapaa-ajankeskuksia ja toki koko aika taloyhtiöitä myös kasvavissa määrin asiakkaina. Siinä oli oikeastaan meikäläisen ytimekäs esitys ja aika kattava esitys Temosta ja Temo-kontrollista, että miten toimii ja miten se kokonaisuus asiakkaan näkökulmastakin menee. No eipä hätää, meillä on kysymyksiä, että ei tämä tässä vielä ollut ja nämä on oikein hyviäkin kysymyksiä täällä. Eli otetaan tuosta nyt heti tollanen, että vaatiiko kerrostalossa huoneistokohtaisen tietoliikenneyhteyden, miten toimitaan, jos ei ole wifiä tai web-yhteyttä? Joo, hyvä kysymys, sillä ei vaadi, eli nämä toimii SIM-verkossa nämä meidän laitteet, niin silloin ei vaadi tehdä ollenkaan wifi-yhteyttä näihin laitteisiin, vaan nämä on SIM-kortillisia laitteita, kattaa sitä kautta yhteyden meidän portaaliin. No. Eli ei tarvita nettiyhteyksiä taloyhtiöön tai asiakkuuteen. No sitten, osaatko tämmöiseen vastata, että paljonko yksi kylpyhuone kuluttaa kuukaudessa vuodessa sähköä? Niin kuin tämmöisiä ihan megawattilukuja. Joo, tämäkin on hyvä kysymys. Tosiaan riippuu aika paljon kylpyhuoneista, mutta jos otetaan vaikka Suomen niin kuin keskiarvolla, niin vuodessa sanotaan, että kulutus saattaa olla semmoista
Se riippuu tosi paljon tietenkin, minkä kokoinen kylpyhuone on, kuinka iso lämmityskaapeli ja kuinka paljon sitä lämmitetään. Eli jokainen kylpyhuone on tässäkin yksilö. Niin puhutaan esimerkiksi keskiverto, niin puhutaan vähän alle 1800 kilowattista vuositasolla. Ja siitä leikataan puolet, niin se on noin 900 kilowattia, mitä se säästö sitten olisi suurin piirtein meidän optimoinnilla. Joo. Mutta todella paljon riippuu niin kuin kohteesta, niin. paljon se kuluttaa. Asetus kaakossa vai pienimmällä mahdollisella? Ja... Niin, kyllä just näin. Ja sitten, että on paljon, että onko se 10 vai 5 neliöä, niin siinä on tosi paljon tekijöitä. Ja toki niin kuin eristyksetkin sit astuu tässä vaiheessa kuvaan. Että... Joo. No sitten, ovatko nämä Themon tuotteet ainoastaan kylpyhuoneisiin vai se ulottuvatko muuhunkin lattialämmitykseen? Joo, taas hyvä kysymys. Eli tosiaan meidän niin kuin perusasiakas on esimerkiksi taloyhtiö, jossa on kaukolämpö, vesikiertoinen lämmitys ja kylpyhuoneessa on sähköinen lattialämmitys. Mutta mitä vaan sähkölämmitystä voidaan ohjata Themoilla tietyn reunaohjeen. Mutta lattialämmitys on se, mistä meillä on paras data ja voidaan ohjata niin kuin muitakin lattialämmityksiä kuin pelkästään kylpyhuoneita. Esimerkiksi jos on vaikka rivitaloyhtiö, missä on sähköiset lattialämmitykset, niin voidaan myös näitä ohjata Themoilla. Joo. Mutta että mikä muistettavaa, niin sähköistä lämmitystä. Kyllä, nimenomaan sähköistä lämmitystä. Joo, koska tässä on sitten vähän vielä tähän samaan teemaan, että onko Themolla termostaatteja koko talon keskuslämmityksen ohjaamiseen? Ei vesikiertoiseen. Eli sähkölämmitys. Ja meidän, niin kun, me nähdään, että tulevaisuudessa kaikissa sähkölämmityksissä käytetään Themon optimointia. Eli me pystytään olemaan siinä silloin mukana. Joo. Tähän me uskotaan Themolla. Joo. No, vielä ehtii kirjoittaa kysymyksiä. Mulla on tässä tähän väliin sellainen kysymys, että kun sä sanoit, että oli tämä 2 eri laitetta, mitkä toinen lyötiin sinne DIN-kiskoon ja toinen oli sitten siellä kylpyhuoneen seinällä. Usein, varsinkin vanhemmissa taloissa, se lattialämmityksen ohjaano on siinä niin kuin eteisen puolella, kylpyhuoneen ulkopuolella. Pitääkö se vaihtaa paikkaa? Ei tarvitse vaihtaa paikkaa, eli se asennetaan siihen samalle paikalle sen vanhan manuaalitermostaatin tilalle, mutta toki kun se on eri sitten tilassa kuin se muu lämmitettävä tila, niin silloin se huoneen lämpötila, sitä ei vaan käytetä hyödyksinä esimerkiksi optimoinnissa. Niin eli ei tarvitse vaihtaa paikkoja, mikäli ne on siinä niin kuin kylpyhuoneen ulkopuolella käytävällä. Ei tarvitse vaihtaa paikkoja. Okei. Näyttäisi olevan kysymys laari tyhjillään. Tuliko kysymys? No niinpäs tulikin, tänne tuli. Noniin. Voiko yksi asukas hankkia itselleen Themo-systeemin nykyiseen manuaalisäätöiseen, vaikka muilla asukkailla ei olisi? Joo, oikeastaan meillä on siis 2 eri tuotetta. Meillä on tämä meidän palvelumallin tuote, joka on niin nimenomaan kiinteistöyhtiölle, mutta meillä on siis toinen, joka on myös niin kuin esimerkiksi omakotitaloasujille, jota he voivat itse käyttää. Se on toki eri lailla, että siinä sitten täytyy hommata itse laite, sitten vastaa itse asennuksista ja sitten sitä pitää itse ohjata myös sitä laitetta. Eli se on vähän erilainen tuote, mutta käytännössä pystyy. Ja saako se nostettua ihan kuluttajakaupasta? Semmoisen saa esimerkiksi tuolta, en nyt muista, niitä saa esimerkiksi netistä tilattua näitä laitteita. Saa tilattua suoraan. Okay. Mutta silloin täytyy itse murehtia näistä asennuksista ja muista. Niin just, se vaatii tietysti asian osaavan sähkömiehen. Kyllä, aina ammattisähkömies hoitaa asennukset, että siinä on sitten kaikki paloturvallisuusriskit ja muut luvat kunnossa, ettei vaan sitten saatu mitään vahinkoja siellä. Joo. No niin, kysymys tuli, että täällä on 3 neliöä sähkövastuksella lämmitettävä varaaja, josta lämpö puretaan ilmapuhalluksen. Voiko ohjata Themolla sähkön käyttöä edullisemmille tunneille? Nyt tuli hyvä kysymys. Todella hyvä kysymys. En osaa ihan suoraan tuohon vastata, mutta käytännössä Themolla voidaan ohjata. En ihan spesifisti osaa tähän vastata kyllä, että kuinka se näissä toimii. Sähkövastuulämmittä varaaja. Siis varaajaa me voidaan ohjata esimerkiksi Themo DINin avulla. Niin kyllä, mutta aina tietenkin tapauskohtaista ja riippuu pitkälle sitä varaajastakin. Että kuinka sitä pystytään ohjaamaan. Eli ehkä kannattaa olla teihin suoraan yhteydessä ja vähän käydään yksityiskohtia läpi. Kyllä, juuri näin, että kohdekohtaisesti. Joo. Hyvä. Eipä muita sitten kysymyksiä tullut tähän hätään. Mennään sanotusti loppua kohti. Muistutetaan Kotitalolehti-fiistä. Meillä tuli just
iso läjä taas energia-aiheisiakin juttuja. Niitä löytyy myös tuolta verkon puolelta. Myös tuossa uusimmassa lehdessäkin on paljon energiatehokkuusasiaa. Ja jatketaan webinaareillakin vielä tämän kuun puolella. Eli 19.3. on tulossa taloyhtiön nettiyhteyksistä asiaa, että mitä kaikkea muuta siltä operaattorilta voi saada. Nähdään siis ensi kerralla. Kiitoksia Etrolle oikein paljon tästä ja kiitoksia kuulijoille hyvistä kysymyksistä ja osallistumisesta. Nähdään taas ensi kerralla. Moi moi! Moro!